Ja näin! Jahu! Ihan! Jahu! Jahu! Korkki ralli, kylpä juosto, Tupila harjoitella, kaikki motoa harjoitella. Aivan mahtavaa, kiitoksia. Hienoja kulissa ja mahtavia paikkoja. Tuore U21 Suomen mestari Joonas Purtola, onneksi olkoon. Todella tiukka taistelu teillä, minkälaisia mietteitä tästä kaudesta? No, päällimmäisenä ihan huikea tiukka oli ja mentiin niinku puoleen ja toiseen just. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Jätitte niin sanotusti viimeiseen kisaan tämän taisteluun. Molemmilla on 1100 pistettä, mutta voitit viimeisen kisan ja sillä sitten Suomen mestaruuden. Niin minkälaisella latauksella tähän Jupavaaraan? No, kyllä mä niinku oon miettinyt viikkoja tätä, että täällä on niinku pakko onnistua ja pakko voittaa. Ja no, nyt me voitettiin ja onnistuttiin. Minkälaisella jutulla toi nyt sitten tuli? Ajoitko tarkemmin tai jotain muuta? Nyt täs aika päinvastoin. Ajoin vielä kovempaa ja tein varmaan enemmän virheitä kuin muissa kisoissa. Ei tullut niin isoja, että se riitti sitten. Miten tässä oli muutama uusi osakilpailu tässä kauessa, niin mitä miettii tästä ja syötteen kisasta? Mun mielestä tosi kivat oli uusia. Just Zappe, Messilä, missä oltu aika usein, ja Himos samoin. Kyllä tää on ihan tuoretta, että tulee vähän tuoreita pätkiä justiinsa. Mites nyt ensi vuonna 2022, vieläkö nähdään täällä radoilla? Kyllä, tarkoitus oli se. Entistä kovempaa kisaa sitten. Aivan mahtavaa, eikö onneksi olkoon vielä kerran. Kiitos. Suvi Vakker, tuore Suomen mestari, kausi on paketissa. Muutama uusi osakilpailukin oli. Mitä miettii tästä kauheasta? No, virkistä vähän se on. Päästä ajaa uusia paikkoja ja iso syöte oli niinku todella mielekäs kokemus ja hieno paikka. Ja Juupajokikin, niin kyllä tällä mäkeä riittää. Mikä siitä? Mäkeä riittää. Tämä oli todella raskas ja haastava viikonloppu kuljettajalle, niin minkälaisen miettii tästä Jupavaara viimeisestä kisasta? Loppuviimeksi tosi hyvä. Et se vaan parani sitten loppua kohden, niin kuin arvelinkin, että radat tulee vähän tutuumaksi ja se ajo rentoutuu ja pystyy vähän rytmittämään ja ennakoimaan, mitä sieltä on tulos. Että ei ole koko ajan silleen, että taas oli myöhässä jarrutukset ja ulos mentiin mutkasta ja niin päin pois, että se rupesi sitten paranemaan. Miten summaisit omalta osalta kauan 2021? Tasainen suoritus, mutta kuitenkin tuntuu, että ajo menee koko ajan eteenpäin ja löytää sitä vauhtia ehkä, mikä vähän oli tämän kauden tavoite, että uskotaan päästä vähän enemmän jarrusta ja myös jarruttaa oikeassa kohtaa taas toisaalta. Että se on vähän se vauhdin surma on se jarrutus, mutta kun sen tekee oikeassa kohdassa, niin se voi sitten luoda sitä lauhtia taas lisää. Miten nyt, jos katsotaan pikkasen kauteen 2022, niin tuleeko kausi 2022 ja minkälaisia suunnitelmia sulla on? No, se on hieman auki vielä. Se nähdään sitten ensi vuoden puolella, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Että onko se, tämä nyt taisi olla, no mä parit kesää etten ajanutkaan, mutta on tässä 3 kautta muistaakseni ajettu tätä sarjaa. Että katsotaan, jos löytyisi jotain uusia kisamuotoja tai muuta sitten kivaa. Aivan mahtavaa. Onneksi olkoon Suomen mestaruista. Kiitos. Tuoren miesten Suomen mestari Aki Färmä. Onneksi olkoon kauden Suomen mestaruista ja minkälainen kausi takana? Kiitos. Ihan hyvä kausi, että ehjä ja ei niinku sattunut mitään ja ajokin kulki ihan hyvin, niinku, että täytyy olla tyytyväinen. Meillä oli muutamia uusia osakilpailupaikkoja tässä, niin minkälaisia mietteitä näistä? No ihan jees niinku loppujen lopuksi, että ehkä näissä molemmissa oli syöte ja sitten Jupavaara, niin oli märkää, niin ehkä se meni niinku se paras hohto siitä. Et esimerkiksi syötteellä niin se treenipäivä oli niinku tosi siisti. Että sitten se vähän hidastui ja ne reitit kuluivat pahaksikin sitten niinku kisassa ja itse asiassa sama täällä Jupavaarassa. Sulla oli puhdas rekordi, kaikki ykköspaikat käytännössä joka osakilpailusta ja tämä Jupavaara oli, jäit muutaman, tai kakkonen jäi sulle vaan 5 sekuntia muistaakseni, jos oikein muista, 5.38, niin minkälaisia mietteitä tästä viimeisestä osakilpailusta? No hyvinhän on muutkin ajanut, että tietenkin itselle ei ihan lähtökohtaisesti ollut niinku optimi, tai ei ollut niin optimi valmistautuminen tähän kisaan. Että mä oon niin levin kisan jälkeen ollut
enemmän ja vähemmän kipeänä koko aika, ja nyt niin kuin kaksi edellistä viikkoa, niin mä en ole tehnyt niin kuin yhtään mitään. Että yli kuukausi sitten ajoin viimeksi enduropyörällä, että se niin kuin näkyy, mutta ei niin kuin muuta pois. Että hyvin on ajanut, ja kyllä niin kuin itsekin tuntuu, että ihan hyvin kulki. Mitä kaikkea sä oot kerennyt tällä kaudella, jos sä kävit Himoksella tahkoa ajamassa, ja mitä kaikkea muuta sä oot kerennyt ajaa? Muutama marakisa tahkolla ja syötteellä, ja itse asiassa Himos Epikki tuli ajettua, ja sitten nämä endurot. Et ei nyt ihan älyttömästi kisoja, mutta ihan riittävästi. Jos vähän mietitään kautta 2022, niin minkälaisia mietteitä siitä? Siitä on niinku paha sanoa, että on tulossa perheen lisäystä. Okay. Niin täytyy katsoa, että miten niinku pystyy kaikki osallistumaan, että voi olla, että en aja kaikki endurokisoja edes. Onneksi olkoon tulevasta perheen lisäyksestä. Tässä kohtaa tietysti koko tiimin puolesta ja Suomen mestaruudesta. Kiitos.